Moi vaan kaikille, meikäläinen on HC Peluri. Nyt on taas Grootopia-video, missä me puhutaan niin kuin enemmistö osa halusi, että mä puhun. Nyt me puhutaan tässä videossa ja tää video tulee kestää 5 minuuttia. Eli meidän pitää läpäistä yksi parkour-mappi, joka nimi on World Parkour. Tai yksi jump. Mennään yksi jump. Yksi jump. Ostaan auki. No niin, tää on auki, hyvä. Tää on aivan mahtavaa. Päästään vetää vähän parkouriin. Kaikki haluaa varmaan nähdä mun parkour-taidot. Mä en oo siinäkään mikään kauhea mestari parkourissa. Kyllä parkour on mun inhokki tavaraa. Eli sanotaan, että haluatteko te enemmän näitä, jos mä puhun. Kuulette vähän mun ääntä. Tätä ääntä tässä. Jaha, toi oli trappi. Tota en oo uskonut. Jaha. Näistä on yhtään mitään, kun kuolee tuohon piikkiin. Mutta tää videon aihe olisi läpäistä tää 5 minuutissa. Jos ei onnistu, mutta kun tää video kestää vain 5 minuuttia, koska iltapuuhat sen jälkeen. Sitten mä oon vielä sen jälkeen onlineissa noin tunnin. Että mulla voi tulla antaa donauksia, nyt ne, jotka nyt tulee tätä videota kattoo vielä tänään, niin muun maahan HC Trade 3 voi antaa donauksia mua tunnin online vielä tänään. Ja voi tulla antaa donauksia mulle. Mä otan kyllä ilomielin vasta. Mä arvostan joka ikistä donausta, jos ette sitä oo tienneet. Mä arvostan joka ikistä. Jotkut väittävät, että mä en arvostais. Mä arvostan joka ikistä. Nimenomaan kaikkia todella parhaita donauksia. Ja miksi jotkut videot ei tuu dubeen? Mulla on ollut todella paljon kiireitä. Ja mä en sano nyt editoitu oikein paljon yhtään. Jaha, se oli toi avanto. Niin mä en oo nyt oikein jaksanut yhtään editoida. Ja se editointi on aika pahasti kesken. Niin sinne ne muut videot tulee huomenna. Ne kaikki teidän donatet. Ja ne 120 VL sarja. Niin se tulee kuulisessa. Se tulee dubeen huomenna kello 10.00 illalla. Koska sit mä oon saanut editoinnit valmiiksi. Sitten ne tulee. Ja sanokaa, että puhuks mä enemmän näissä videoissa vai pitääks mä enemmän mykkää. Aika moni tykkäsi niistä mykistä. En mä en puhunut. Ne saa 20 tykkästä aika moni ne video. Eli mä ajattelin nyt vaan, että mä alan puhumaan. Eli kuulette vähän mun ääntä ja aika moni haluaa tietää, että onko tyttö vai poika, niin poika tietenkin. Joka on HC Peluri nimenä. Niin, mä en mene noihin lankoihin. Mulla ei oo lankoja. Ja kertokaa onko. Mä en se kuule uuden. Nyt tuli ikävä bugi. Varpas taaksepäin. Toi ei oo kivaa. Et varpaa taaksepäin. Et se varppaa taaksepäin. Mä oon todella huono parkourissa. Mun parkour-taidot ei oo mitenkään todella hyvää. Mä ei oo todellakaan mitään, mun parkour-taidot ei oo hyviä. Kun te ootte huomannut. Mun parkour-taidot, se 2 minuuttia aikaa. Koska ilta palaisit sen jälkeen mä oon tunnin online. Niin kauan kun nukkumaan mä oon ihassa online. Niin mä kertonut tätä videoa vielä tänään kattoo. Niin. Voit tulossa olla donata. Mä ehkä mahdollisesti kuvaan sen kohtauksen, mutta se tulee vasta huomenna tubeen. Koska jos nyt tällataan tänään dubeen, niin sitten kun tää tulee dubeen huomenna aamulla, niin mähän oon kuvannut tän jo parikkeellalta. Se on 22.11. Niin mä kuvasin tän eilen illalla tän videon. Tää tulee ehkä huomenna dubeen. Tää nyt vähän silleen päin. Tää tulee huomenna dubeen. Tää video. Ja sit mä tuun ehkä, aika moni on kysynyt multa, että onks mulla Instagramia. Mulla ei oo Instagramia, mä en tiedä miksi mä en tee. Mä en jaksa, mä oon laiska. Mulla on laiska, mulla on kirjoita muutenkin koulussa.
Mä en jo... Onks se nyt... Meni 6 nyt. Mulla on vähän kiireitä siellä. Mutta tää video on nyt kestänyt 5 minuuttia. Meidän olisi aika lopettaa tää video. Kiitos kun katsoit tämän videon. Ja toivottavasti tykkäsitte, jos tykkäsitte tästä videosta. Painakaa tykkäystä tästä videosta. Saataisko 20 tykkäystä? Jos saadaan niin vielä giveaway. Niin, tulkaa sitten, jos saadaan 20 tai 25, niin vielä giveaway. Niin tykätkää näistä videosta. Pyytäkää kavereittanne tilaamaan tämä kanava. Kannattaa tilata tämä. Eli me nähdään huomenna. Eli siihen asti se olisi. Moi moi moi!